Lukkari. Kakko. Lukkari näiltä sektorilta teki tähän tyylin eilen maalia. Tekee muuten tänäänkin. Ottaako Judesiin? Komea on maali, komea on tuuletus, komea on mies ja Oulun luistin seura tasoittaa kapteeninsa ylivoimalla. Ojala antaa pallon mennä Laineelle, Eloluoto heittää maalin eteen sinne tykittävälle Laineelle, aivan ei valmista tule. Olli Laine, Westerinen, Ojala jälleen kerran on TPS ykkönen pallossa ja Valtteri Westerinen tasan 5 minuuttia ennen varsinaisen peliajan päätöstä tekee sen kauan odotetun TPS ykkösen maali. Eikä tuo voinut mulle olla kuitti tuo tuuletus, vähän ei se. 10 sekuntia aikaa, Vänttilä, Okkonen. Välitalo, Vänttilä, nyt siirrellään. Lukkari on se, joka tahtoo ampua, mutta se ei maaliin mene. Ja TPS kestää tämän lopun myllytyksen ja voittaa tämän thrilleriottelun 2-1. Se oli kliininen TPS-mäinen vähämaalinen voitto.